Tuon Ainokadulla meillä on tullut iso valikoima tuotteita. Ainokatu 11, takapihaa. Tervetuloa. Sillä tavalla nyt meillä on asteen pesukoneita erilaisia siinä ja sitten jääkaappi pakastimia on tuossa. Ja jos teillä on juhlat, tässä on kylmäallas, mitä vuokrataan teidän juhlaan. Siinä on pyykkipesukoneita. Sitten on tässä nämä kaikki. Sitten on tuo keramisia liesiä, erilaisia löytyy, eri kokoisia, eri mittaisia. Sitten jääkaappipakastimia, erilaisia, eri merkkisiä. Arkupakastimia löytyy, iso määrä tuossa arkupakastimia. Sitten lietet löytyy, perinteiset lietet. 60 senttisiä löytyy ja tuossa 50 senttinen ja pieniä pakastimia ja jääkaappeja löytyy täältä. Sitten on jääkaappipakastimia lisää tuossa. Siinä on jenkikaappi tuossa ja kaappipakastimia löytyy pystymallisia. Jääkaappia, pelkkä jääkaappia tai viileäkaappia, niitä löytyy myös. Siinä tuossa on yksi niistä, on nyt, mitä tuossa näyttää, 4.1. Esitän tuon Fagorin teille. Ja siinä on semmoinen hyvä kuntoinen, tässä on pieni säiliö, voit laittaa sinne vettä. Ja sitten kun on kuumat ilmat, voi sitten tuosta painamalla otat vettä itselle kuppiin. Tässä meillä on sitten lisää näitä mikroaaltouuneja ja kaikki mitkä on myymälässä myös on kotisivulla www.arenta.fi, että tervetuloa ostoksille.